Morjesta taas ja tervetuloa tänne Jimmyn YouTube-videoiden pariin. Tällä kertaa meillä on nyt sitten kyseessä näyttö. Katsotaanpas mikä näyttö on kyseessä. Ei tää toimi. Ja koska tämän kokoisella näytöllä nyt selvästi on hankaluuksia sitten työskennellä kanssani tuon pöydän kanssa, niin tehdään tämä unboxaus tässä lattialla. Ja kuten nyt ehkä tästä on jotkut jo huomannut, kyseessä on Acerin 43-tuumainen 4K-näyttömallia ET430K. Ja vedetään ulos paketista ja testaillaan hieman ja niin edelleen. Ruvetaan taas hommiin. Ensi alkuun löydämme paketista seuraavanlaisia tavaroita. Täällä on ohjekirjaset. Tuttuun tapaan, kuten useimmissa tuotteissa on. Tää on tuonne. Sitten löytyy tappi, mikä muistuttaa kovasti naulakkoa. Se ehkä selvinee tässä jossain kohdassa. Sitten löytyy DisplayPort-kaapeli, UK-virtajohto sekä EU-virtajohto. Ja jos sitten pääsemme tämän itse näytön kimppuun. Noin, se tuli yllättävän helposti sieltä ulos. Tämä on mukavasti ajateltu, ettei siellä ole liian piukkaa ja sun muuta, niin näppärästi pois. Sieltä paljastui nyt suhteellisen suurikokoinen näyttö, ja tämän kokoiseksi näytöksi niin hintakin on mukavan mahdollinen. Etuala on tämmönen mustalla reunuksella rajattu pelkistetty ulkoasu. Siellä lukee pienellä Acer tuossa edessä. Jalat on tällaiset kaksi hopeista kepakkua tuolla alla. Näytöstä löytyy kallistuksen säätö, mutta ei sen kummempaa korkeussäätöä. Tosin tämä kyllä välttämättä sitä korkeammalle ei ainakaan tarvitse saada kokonsa puolesta. Sitten kun käännämme sen tästä toisin päin. Noin, niin takapuolelta löytyy sitten Takapuolelta löytyy sitten täysin valkoinen takaosa. Sielläkin lukee hieman Aceria tuolla. Täältä löytyy sitten nämä valikkonapit. Meillä on virtanappi, 3 funktionappia, sitten on tämmönen navitatti täällä, millä voi sitten todennäköisesti liikkua valikoissa ees sun taas. Liittimistä semmoista, tuolta löytyy virtaliitin, tältä puolelta löytyy 3,5 mm ääniplugi, DisplayPort, Mini DisplayPort, HDMI ja HDMI. Ja tuli tässä ehkä sitten ratkaistua tämä nyt on taas täysin hakuammuntaa, mutta tämä nuppi, mikä löytyy tuolta paketista, niin mennään nyt tämmöisellä Keijon teorialla, eli tuolta löytyy tuommoinen kolo, johon sen voi ruuvata kiinni ja tähän saadaan sitten kuulokkeet roikkumaan, kun ne ei ole käytössä. Tämmöisen teorian minä nyt kehitin tässä sitten pienessä päässäni. Ja nyt kun tätä ulkoasua tässä ollaan hetken aikaa ihasteltu, niin pistetäänpäs laite tulille. No niin, ja aloitetaanpas tämä nyt sitten ensi alkuun heti pienellä vertailulla, jotta oikeasti ymmärrämme minkä kokoinen on 43-tuumainen näyttö. Tässä vieressä on nyt sitten tällainen 24-tuumainen, joka on kuitenkin 16:10, ettei ole 16:9, mutta kyllä tässä nyt on huomaa tällaisen pienen eron näissä, hyvin pienen minun mielestäni, tässä ei sinänsä. No niin, ja nyt voimme sitten käydä hieman tarkemmin läpi tämän laitteen ominaisuuksia. Eli kyseessähän on tosiaan Acerin 43-tuumainen 4K-näyttö, mistä löytyy 10-bittinen IPSI-paneeli. Ja tässä nyt pyörii tämmönen 4K-mallivideo, ja pakkohan se tässä nyt on myöntää, että onhan siinä melko tarkka kuva ja värien toisto on kyllä oikein mahtavan oloista tässä, kun sitä näin lähietäisyydeltä katselee. Ja sitten kurkkaamme hieman tänne näytön valikoihin. Meiltä löytyy nämä napit täältä takaa, josta aikaisemmin oli jo mainontaa. Sitten tulee ensin tämmönen pikkuvalikko, missä on sitten voi vaihtaa user mode ja brightness sekä sitten mikä lähtö on käytössä tai siis tulo. Sitten itse valikko, kun tänne mennään syvemmälle tutkimaan, niin täältä löytyy perus väri, tai siis valoisuus- ja kontrastiasetukset, sitten löytyy väriasetukset, äänen voimakkuus, löytyy vähän pelimodikin ja täältä saa sitten laitettua nykyajan muodikkaat tähtäimet tähän näytön keskelle, mitkä on nyt yleistynyt aika monessa pelinäytössä. Sitten löytyy valikon kieli, sijainti sun muut tiedot sekä sitten erilaista
systeemitietoa. Kyllähän tämä sitten ihan hyvin myös suoriutuu pelaamisesta. Ja kun tässä nyt sitten hieman pelaamme tällä kyseisellä näytöllä, niin, siis onhan, tää on massiivinen, tää on uskomatonta oikeesti. Tässä joutuu katselemaan ympärille ja resoluutio on niin perhanan tarkka ja hyvin soveltuu pelaamiseen ja kyllä niin pelin ulkoasu muuttui tietyllä tavalla suhteellisen radikaalisti, kun tämän kokoiselta näytöltä tässä nyt oikeesti katselee. Eli sellaista. Mutta siihen nyt voimme sitten tämän esittelyn tästä näytöstä päättää ja me palaamme taas ensi kerralla jonkun muun videon parissa, joten näkemiin!